Tuossa tuli vaan mieleen, että mä olin pari päivää, oliko se viime viikolla, mä olin yhdessä kauppakeskuksessa, siellä oli nuori, yksi romanitaustainen nuori, ja sitten siinä oli muutama näyttää normi suomalaiselta nuorilta. Ja sitten jotenkin mä huomaan, että vartijoiden ja tuollaisten niin sanotusti kaikki, joilla on vähän enemmän vallankäyttöä tai sille, tekee työkseen turvallisuusalalla ja tälleen, niin siinä, joo, poika oli äänekäs, mutta se on nuori. Tai silleen, niin kuin, ja sitten ihmiset on erilaisia. Maahanmuuttajataustaiset nuoret on vähän äänekkäämpiä myös. Niin kuin, ja sitten varsinkin, kun siinä on tyttöjä vieressä, niin kuin pitää vähän sen tietää, että se niin kuin impressaa, pitää yrittää vähän näyttää vaikuttavalta. Ja sitten mä huomaan heti, että niin kuin se niin kuin vartija-asenteet ja tällaiset, niin mua vähän otti päähän silleen, niin kuin, että hei, se on nuori ihminen, se ei riko tässä mitään, se ei niin kuin, heittele kamoja, tai se vaan niin kuin pitää hauskaa siinä, että tarviiksiin mennä heti sen luo mennä ja sanoa. Eikö sen voisi tehdä silleen, että me jotenkin tuntuu silleen, että ihmiset ei hirveästi ajattele muita, että miltäköhän häneltä tuntuu. Hän tietää jo, että hän käyttää joku henkilö käyttää huivia tai käyttää jotain tietynlaista kulttuurillista asusteista ja tällaista. Tietää jo, että se on semmoinen niin kuin huutomerkki siinä niin kuin massojen joukossa. Tarviiko sun tulla niin kuin, antaa sitä ekstra huomioon tai semmoista negatiivista huomioon siihen, että hei, minä katselen sinua tai mä en nyt keskittynyt siihen pahemmin, että mitä siinä tapahtui, mutta pisti vaan silmään, tai mulle pisti silmään se, että miksi toi vartija menee puhu tolle, eikä noille muille sen vieressä oleville. Vaikka, no okei, se oli vähän se äänekkäämpi, mutta se voisi sanoa sitä yleisellä tasolla, eikä vaan niin kuin mennä siihen spesifistisesti niin kuin sille romanitaustaiselle, silleen, niin kuin, että hei, jotain käyttäydyt tai jotain tällaista asioita. Mutta miten sä näet tällaiset tilanteet ja sun No siis kun ajattelut? toi on kaikki niin kuin just totta ja yhdyn tuohon samaan, mitä just sanoit, mutta just se, niin kuin, että ehkä se on helpompaa niin sanotusti niin kuin vartijoidenkin niin kuin ehkä mennä just se, niin kuin, en mä tiedä, ehkä ne olettaa jotenkin, että se on etuoikeutettu heille mennä puhumaan jollekin niin kuin eri ryhmään tai jonkun vähemmistöryhmän niin kuin henkilölle ja kohdistaa se kaikki niin sanotusti se kisma häneen. Mutta sitten just taas niin kuin vartijoista mulle ei ole oikeastaan hyvää sanottavaa. En tietenkään yleistä, että kaikki on semmoisia, koska on niitä poikkeuksiakin, en sitä sano, mutta niin kuin Se esimerkiksi riittää, se yksi huono kokemus riittää siihen, että ihmisillä muuttuu niin kuin mielipide. Ihan sama, onko se ihmisryhmä tai ammattiryhmä tai mistä tahansa, koska me koetaan tätä elämää meidän kokemusten perusteella. Niin ja siis sehän on kuulemma tutkittu juttu, muistan kun mun opettaja joskus sanoi, että jos sä koet sun elämässä jonkun negatiivisen niin kuin kokemuksen, niin sä tarvitset 7 positiivista, jotta ne neutralisoituu. Että 1 vs 7, niin siellä on tosi iso, niin kuin, Suhde. tosi iso suhde. Ja just se, niin kuin, että ehkä työn puolesta niin kuin poliisit on ollut halukkaita niin kuin rakentaa meidän kanssa yhteistyötä ja tekemään yhteistyötä, mutta sitten taas vartijafirmat, niillä on tullut niin kuin ehdoton ei. Me ei tarvita mitään tietoa romaneista, me ei tarvita siitä tietoa, miten kohdata yksilöitä tai muuta vastaavaa. Ja ehkä sekin niin kuin mielestä niin kuin on jonkinlainen viesti siitä korruptiosta ja siitä, niin kuin, että okei, nyt ei kaikki niin kuin ole ok. Että jotenkin itsellä alkaa niin kuin hälytys toimimaan niin kuin saman tien, että hei, okei, ehkä ne ei halukaan muutosta. Ehkä ne haluaa pitää sen niin kuin, kuvan itsestä, että okei, noi on tyyli ilkimyksiä ja noi on beep. Siinä on myös sekin varmaan, että vartijafirma yksityisiä ja sitten poliisi on kuitenkin valtion alaisuudella, niin sitten ne on silleen, että ei meillä ole varaa pistää resursseja siihen, että me koulutetaan niin kuin meidän työntekijöitä johonkin kulttuurijuttuun, tai silleen ne näkee silleen, että miten toi liittyy mitenkään meidän niin kuin turvallisuusalaan. Mutta noilla on merkitystä, jos olet vartija, niin please, pistä tämä asia eteenpäin. Tiedätkö, tai silleen, että toi on hyvä, koska jos kaikki voi hyvin, niin se ei ole keneltäkään niin kuin muulta pois.